Hei, minä olen Niina Hölppi täältä Iitin lukion keittiöltä. Tämä lukion keittiö on Iitin kunnan keskuskeittiö, eli täällä valmistamme ruuat kaikkiin muihin Iitin kunnan yksiköihin. Poikkeuksena Vuolenkosken keittiö, joka on tuolla kunnan rajamailla. Siellä meillä on oma kokki, joka huolehtii sen paikan ruoan valmistuksen. Täällä lukion keittiöllä valmistamme ruokaa päivittäin noin 1000 annosta, eli nämä on lounasannoksia. Lisäksi tuolla päiväkodeissa tarjotaan iittiläisille lapsille aamupalaa, välipalaa ja päivällistä, aina sen tarpeen mukaan, mikä kussakin pisteessä on. Tervetuloa tutustumaan tähän meidän keskuskeittiön toimintaan. Chilipapupata. Todella on toi kasvislisäke, tehdään pavuttaville lisäke. Se tehdään tässä paikassa ja sitten meillä on papupokki, se menee uutin kautta ja sitten on lisäkkeenä riisiä. Ja sitten tehdään tuon meidän paineheittokaaksi. Tässä on papupokit, mitkä menee uunin kautta maailmaan. Kaikki ruuathan meillä menee niinku vaakan kautta, mitkä me lähetetään tonne jakelukeittiöihin. Ja tässä meillä on yhdistelmäuuni ja tänään siellä valmistamme tämän meidän papuvokin, joka on tässä vieressä odottaa uunin pääsyä. Hyvä. Sinä arvasit tosi lähelle, nimittäin tänne kaiken kaikkiaan tänään tarvitaan Runebergin torttuja noin 130. Vähän riippuen siitä, että jos joku on sairaana, niin ei tietysti ole voinut tulla päiväkotiin, mutta että sen verran suunnilleen tänne tarvitaan Runebergin torttuja. Ei, ne ei tule kaupaksi. Ne on eilen iltapäivällä leivottu tuolla lukion keittiöllä. Eli samalla ohjeella suurin piirtein, kun tässä olette tänään valmistanut näitä torttuja, niin tuolla lukion keittiöllä on leivottu, mutta siellä on leivottu noita peltejä. Arvatkaapa, kuinka monta peltiä siellä on vaan leivottu? 10. Suurin piirtein 10 tämän kokoista peltiä kuin teillä. Niin ne riittää kaikille Iitin päiväkotilaisille. Joo. Aikas hyvin.